Hillitön. Beba. Heissan, Björn. Meidät tuli Exoni, eikö mikä? Exotempora. Äkkilähtö Epsonia. Kyllä, äkkilähtö Epsonia, eikö Rauhanlahteen Kuopioon. Joten me lähdetään nyt tästä pieksemään bensa-automaatilta kohti Kuopioa. Tässähän ollaan jo Kuopion puolella. Onko tulossa vasemmalle käännös? Voi ei. 800 metrin jälkeen käänny vasemmalle. Minkä vituun takia? Enpä nyt mikään eläinpuisto on menossa. Eläinpuisto. Sinnehän me kuuluttais. Käänny vasemmalle. Entä käänny? Voi minä mikään eläinpuisto on tuota vieressä. Puuma. Olen puuma. Näin. Mä rakkaan Kuopion miehet. Puuma tulee. Raumalahti. Kohta on keskellä tietenkin. Puuma. Puuma mä metsästän. Joo, me lähdetään Apselle kohta. Se on moro. Miltä nyt tuntuu? Nah. Niin. Tässä on meidän teltta. Oo. Tuo. Kaikilla mukavuuksilla. Ja täällä ollaan. Penkin lämmittimet ja kaikki. Tuolla olisi kyllä mökkä, jos joku hyvän näköinen mies huomaa tämän videon, niin olisi voineet ottaa meidät yöksille. Niin saatana, ne eivät pulassa. Ja tuolla on kanssa. Mutta me ollaan ainoa tässä puolella. Kun ollaanko siirrynyt ylös, niin epsikkaan. Semmosta, oho. Mulla on pyryharakka. Mulla on pyryharakka. Joka oletaan ryppu. Kyllähän tota vaan. Se pili pili pom, tuolla kai kirkastuu. Piilit on pihuurussa. Jyrisee vähän ukkonen. Akkane siinä. Huomasta. Uma. Hotti hotimpi hotti. Täällä aiheutaa kuule hirveesti perikille, kun täällä on höyrit saunassa. Ihan kakosia tyttösiä tuottanut, kun lähdetään tältä. Ja mulla on niin punainen naama. Ei varmaan tuolla rakkaassa myyskään mitään. Punaisia naisia. Jes, hidastuu. Ihan kuvin. Tämä on vitu hauska oikeesti, kun tietäisit vaan, kun pääsisit joskus. Janille terveisiä. Se on kännissä enemmän kuin minä. En ottanut mitään. Eppä. Joo, hei hei. No nilkit seuraa vierestä. Tyttö hiljainen. Nukkumaan. Lähtemään kavereiden kanssa tai parhaan ystävän kanssa tällaisille reissuille, jos on mahdollisuus. Ihan oikeesti. Kaikkea parasta. En tiedä kannattaako, mutta... Sama oli kyllä mullakin. Nyt kun ollaan täällä, niin en voi kuin suositella. Muista saa huomenna ajan. Tällä hetkellä. Voi minäkin aja. Ei. Sä nekin oot sammunut ja mä ajan. 12 aikaa aikarajan. Hyvin kerkeä. Tavattiin meidän kaksoisolennot niin sanotusti, mitä me ollaan joskus vanhoin. Ihan oikeesti. Jäi perse kiinni tuohon penkkiin. Ja Merjalla repes riemu siitä. Todellakin. Mene vaan. Kippis. Ai vittu, sattu sorma. Mut suosittelen kaikille. Jatketaan. Me lähdetään kohta baariin, moi. Sä uskalla Anna katsoa kamera. Juuri näin. Keskari.
Yleinen Sanna, keskari näyttö. Aamuun herätty ja ihan aurinkoinen keli, että... Huhhuh. Porjo lenti kaarissa. Eikä lentän. Keltaiset purjat. Ja sitten tavaa ulos tuli puttupatti. Puttupatti.